Tervetuloa takaisin tänne Tampereelle, jossa urheiluviikonloppu on tosiaan nämä 2 päivää. Kyseessä SM-viikko, 22 lajin suurtapahtuma. Just näin, mestaruuksia jaetaan, yli 400 SM-mitalia jaossa. Pitkä päivä takana, mutta yksi laji on vielä jäljellä. Se on kriketti, sisäkriketti. Sitä teille seuraavaksi selostaa Matti Härkönen, asiantuntijanaan Andy Armitage. Ai, tätä herkkupalaa on odotettu oikein kieli pitkällä. Stadi Derby, sisäkriketin SM-mitalit menevät jakoon. Miten paljon tätä on oikeasti odotettu ja miten kovasti? Tota ei voi edes kuvata, että miten paljon tämä on odotettu. Että hyvin monta vuotta on mennyt näin, on päässyt tähän tilanteeseen. Tämä on aivan loistava tilanne. Ja ensimmäinen sisävuoro on pelattu. Stadin krikettikerho kävi jo sisävuorollaan ja sai yhteensä 85 juoksua. Tässä Helsinki Cricket Clubin kokoonpano, 6 pelaajaa siis kentällä sisäkriketissä. Ja tässä on joukko, joka pyrkii sitten tavoittelemaan 86 juoksua. Ja tässä Stadin krikettikerhon paljon löytyy Suomen maajoukkuepelaajia. Stadin krikettikerhon riveistä 5 kappaletta ja Helsinki Cricket Clubin puolelta sitten 4 maajoukkuepelaajaa ja 1 entinen myös. Kyllä. Ja onhan tämä nyt sellainen hegemonia herkku, että kelpaa kyllä lauantaita viettää. Tätä on odotettu todella paljon. Voisiko olla parempaa ajanvietettä? Ja itse kyllä täydestä sydämestä voin sanoa, että viimeistään tämän viikonlopun aikana olen hullaantunut täysin kriketin pauloihin. Ja näin on sitten Helsinki Cricket Clubin sisävuoro käynnissä. Ja 86 juoksua on siis tavoitteena. Tästä suorituksesta tulee 3 juoksua, joten näin on tuo jahti alkanut ja Stadin krikettikerho punaisissa, Helsinki Cricket Club siis vihreissä. Ja pyritään tässä sääntöjä kertaamaan aina pelin kulun mukaan, mutta se pitää myöntää, että minäkin olen melkoinen untamo ja kriketin säännöistä olen saanut selvää, joten älkää pelätkö, hypätkää mukaan rohkeasti vaan. Me voidaan sanoa, että sä olette ymmärtänyt sitten tämän turnauksen aikana nyt krikettiin ihan täydellisesti, että ei mitään pelkoa. Näin sisävuoroa mennään ja 6 syöttöä, 12 syöttövuoroa on yhteensä ja 2 lyöjäparia. Ja näin tilanne on nyt se, että Helsinki Cricket Clubilla on omassa sisävuorossaan 6 juoksua. Ja näin jatkuu, sieltä lähtee melkoinen moukari. Meni. Kattoverkon kautta ei lisäpisteitä. Hyvin hoitaa Stadin krikettikerho. Ehkä tuo 85 juoksua, mitä Stadin krikettikerho sai omalla sisävuorollaan, niin se oli ehkä sellainen, ei mikään paras mahdollinen. Ei, mä sanoisin nyt näin, että tämän turnauksen aikana, että Stadin joukkojen keskitulos on ollut 100 pisteitä niin yläpuolelle. Että selvästi nyt sitten niin ehkä heille valitettavasti ehkä huonoin lyöntitulos tähän asti, mutta totta kai sitten pelillä on 2 puolta. Ja niin nyt vaan tarkoitan sitä, että Stadin joukko pitäisi syöttää vielä kovemmin kuin mitä on aikaisemmin sitten tässä turnauksessa tehnyt. Näin syöttämään tulee Anthony Johnny Fitzpatrick numerolla 2. Uudesta-Seelannista kotoisin Tony sitten täällä kuvassa. Ovella pomppusyöttö tulee, mutta sieltä sivusektoriin pallo pystytään lyömään, joten 3 pistettä siitä tulee, kuten tuomarikin nohevasti sieltä ilmoittaa. Ja tarkoitushan tässä on yrittää polttaa pelaajia ennen kuin he pääsevät pesälle. Ja näin ei tapahdu tällä kertaa, joten siitä tulee 4 lisäjuoksua, koska se menee tuonne sektoriin, joka luetaan vyöhykkeeksi C. Juuri näin. Tuosta puolesta kentästä eteenpäin. Juuri näin, eli vähän vaikeampaa sektoria sitten niin saada tämän takaisin sitten syöttiäpuoleen. Nyt Stadin syöttäjillä on sitten niin hyvin tärkeä sitten se tässä vaiheessa, että pystyy pitää sitten tämä tulos niin hanskassa, että tämä ei nyt lähte ihan käsistä. Että ja näin ollen paloja sitten ne on nyt etsimässä, että saadaan sitten se 5 miinuspistettä sitten sieltä saadaan sitten tilaa. Erona ulkokrikettiin juuri se, että tässä ei tavallaan kuole tai ei polteta ketään, joka menee pois pelistä, vaan tulee -5 pistettä tai tämä on se jännää sitten tässä pelissä, että näin, että kaikki pääsee sitten niin lyömään, kaikki sitten syöttämään sitten jokaiseen sitten joukkueen jäsen yhtä paljon. Ei ole edes niinku oikein sit Siepri tässä, että Sieprikin sitten niinku syöttää tässä pelin muodossa. Näin jatkuu Tony Fitzpatrickin syöttövuoro. No. Ja jokaisella on 2 syöttövuoroa ja 6 syöttöä jokaisessa syöttövuorossa. Ja 12 syöttövuoro yhteensä, eli nyt sitten on kohta sitten toisen syöttövuoro
päättynyt. Ja 10 syöttövuoroa sitten jäljellä. Juuri näin, ja 22 ajatellaan nyt sitten keskiarvo per syöttövuoro, mitä ne on jahtaamassa. Eli Helsinki nyt vähän edellä sitten tässä vaiheessa. Mutta kaikki ne tylsät kliseet teen lipittämisestä ja muusta voi kyllä unohtaa, kun sisäkrikettiä pelataan. Sen verran vauhtia on. Vauhtia. Vaikea pysyä välillä selostamassakin perässä. Juuri näin, vauhtia ja vaarallisia tilanteita tässä syntyy koko ajan. Että tässä ei sitten niinku kenttäpuolella eikä täälläkään se tehtiin juoda paljon teetä eikä syödä sitten niitä kurkkuvoileipiä. Onneksi niin. Ja pitää se mainita, että jos puhutaan kriketistä lajina, se on arvioiden mukaan maailman toiseksi suurin urheilulaji jalkapallon jälkeen. Ja esimerkiksi Pakistanin ja Intian välistä M-välierää katsoi miljardi ihmistä. Että siinä voi sanoa, että Super Bowlkin on aivan poikainen. Se on just näin. Kyseisessä MM-turnauksessa viime vuonna siinä Australiassa Uudessa-Seelannissa oli 2,5 miljardia katsojia sitten niinku yhteensä sitten koko turnauksen aikana, että aika hurjaa. Ja sieltä on lähellä, että olisi saanut kopin. Suoraan ilmasta ei onnistunut siinä palloa koppaamaan, joka olisi tarkoittanut sitä, että Helsinki Cricket Clubille, joka on sisävuorossa, niin olisi tullut -5 juoksua. Juuri näin. Ja näitä paloja sitten tässä, kun Stadin joukkue sitten hakee, että ne tulee olemaan näitä koppeja sitten hyvin kriittisiä, että niitä pakko ottaa. Ja tahti on sellainen, että kyllä tästä hyvin todennäköisesti todella tiukka mittelö saadaan. Nyt ei osu palloon ja 2 kertaa peräkkäin saadaan yhdellä syöttövuorolla pelata tilanne niin, että tilanne ei muutu miksikään, mutta 3. yrittämällä sen pitää sitten muuttua. Ei, kyllä niitä tuli 2. Siitä tuli laitoon itse asiassa. Aivan, näin nimenomaan. Voisit vähän kerrata tuota syöttöä, että mihin se sektori, mihin se pitää Juuri tulla. näin, joo, että täältä niin katsojille sitten niin selväksi tehdä näin, että kun lyöjä vastaanottaa se syöttö, että meillä on ne valkoiset viivat siellä pesällä, sitten, josta sitten niin pallo pitäisi pysyä sen sisällä, että pallo on niin sanotusti aina lyötävissä, eli ei saa sitä liian leveäksi sit vetää näin, että kaveri ei pysty sitten saada palloa kiinni. Hieno suoritus ja näin tulee 4 pistettä tässä. Nähdään tuonne sivusektoriin puolen kentän yli pallo menee ja ei pysty siinä myöskään SKK eli Stadin krikettikerro polttamaan. Hyvin löi ja sitten ohjasi palloa siinä sitten just vastustajan puolustavan kenttäpelaajan ohi ja näin verkon kautta ja lisää pisteitä. Ja jos mietitään muun muassa palkkoja, minkälaisia palkkoja parhaat krikettipelaajat tienaavat, niin Mahendra Singh Dhoni tienaa sellainen 31 miljoonaa dollaria. Jos verrataan sitä esimerkiksi jalkapalloilija Neymariin, niin se on saman verran. Eli sanotaan, nämä parhaat pelaajat ovat todellisia superstaroja. Näin on, varsinkin sitten tuossa Intiassa kyseisen herra, eli Dhoni on sitten niinku Intian maajoukkueen kapteeni ja käytännössä sitten niinku paikallinen jumala, voidaan ainakin sanoa. Että siitä lähtee Carl Ted Fitzpatrickilta aika kiukkuinen syöttö. Joo. Ja tilanne on nyt juoksuissa 36 on Helsinki Cricket Clubilla ja tavoite voitto on siis 86, joten tässä vaiheessa hyvä tahti. Nimenomaan. Ja katsoo näin, että tilannetaju tässä on sitten ihan hyvä, että vähän kokeneempia entinen maajoukkuepelaajia on Vicky Bhatia siinä sitten niin osasi hyvin sitten ottaa ihan niin rauhallisesti pallon vastaan ja ohjaa sitten verkkoon ja saada ne tarvittavat pisteet. Se on sitten niin nyt Stadilla on kyllä tiukat paikat tässä. Näin Fitzpatrick nuorempi jatkaa syöttöä ja ei ole kaukana, että oli se pallo osunut tuonne lyöjän takana olevaan hilaan keppeihin ja pudottanut ne palikat sieltä. Ja se olisi tuonut taas -5 juoksua sitten. Juuri näin. Ted sit yrittää selvästi tuolle varpaille sit saada sit syöttöä, että kaverilla on tosi vaikea sit sieltä puolustaa. Puhumattakaan tekisi pisteitä edessä. Ilkeitä syöttöjä tulee Ted Fitzpatrickilta ja näin vaihtuu syöttäjä. No niin, ja tuli 3. pallo nyt. Ei vielä vaihda, anteeksi. Et nyt tuli se 3. pallo taas, että sillä on pakko nyt tulla juoksua ja muuten sitten taas -5. Helsinki sai sen. Hienosti selvittää tilanteen Helsinki Cricket Clubin Obaidullah Sadiki. Vai sanoa Oba? Oba, mennään Oballa. Se jotenkin sulavammin menee suomalaiseen suuhun. Hyvin löi. Että nyt nähdään siitä, että melkein puolit tarvittavasta juoksusta kasassa ja ensimmäinen lyöntipari 3 vasta mennyt. Että aika hyvässä jamassa nyt Helsinki tällä hetkellä. Mutta tilanne voi muuttua, jos tässä punapaitainen SKK onnistuu saamaan polttoja ja koppeja. Niin Joo. Tämä on ehkä sitten tämän sisäkriketin
loistoa sit siitä, että tämä peli näiden pallojen takia, eli se miinuspisteiden takia, sitten voi vielä kääntyä sitten Stadin eduksi, että kaikki ei ole vielä menetetty. Mutta tuo target, mikä tuolla lukee, 86, se on siis juoksumäärä, jonka SKK punapaitainen joukkue onnistui omalla sisävuorolla saalistamaan, ja sitä tavoittelee nyt vihreäpaitainen HCC eli Helsinki Cricket Club. Stadin derby, Stadin herruus. Pelin luonne voi ehkä sit kuvata sit siinä, että nyt kun Stadi sai vaan ja ainoastaan sit siinä 80 ja rapiat sitten, se tarkoittaa näin, että Helsingin lyöntivuoro on paljon rauhallisempi, eli rauhallisempi tahti, ei niiden tarvii riskilyöntiä tässä vaiheessa hirveästi lähteä etsimään, eli takaseiniä kertämään sitten tolle D-vyöhykkeelle sitten lisäjuoksu 5 ja 6 kappaletta, eli tässä tapauksessa nyt on, heille riittää sitten niitä, siinä leveä laiton, 2 pojoa sitten siinä Helsingin lyöjille. Eli tässä jos syöttö on laiton, niin siitä sisävuorossa oleva joukkue saa 2 pistettä lisää, joo, kyllä. Näin jatkaa Short Hookin syöttövuoro ja siinä aika kovaa huutaa Madhu Bandari omalle pelitoverille ja lyöjäparilleen. Ja pallo meni hyvin tiukasti tonne nurkkaan, että vaikea sieltä saadaan sitten nopeasti kiinni ja polttaa kaveri siinä sitten pesässä. 5. syöttövuoro meneillään. Nyt ei osu ja siinä on todella lähellä, että SKK olisi saanut poltettua, mutta ei taida. Kyllä siellä maila oli kotipesässä. Tässä nähdään hyvin hidastus. Joo, kato nyt oli täpärä tilanne. Kriketissä taas kerran sisäkriketissä kuin ulkokriketissä pallo on kiinniottoa, sitten on kaikki A ja O. Tossa sitten ihan puhdas kiinniottoa, sitten olisi olla selvä palo sitten. Jonathan valitettavasti ei onnistunut siinä. Pomppii just sitten kädestä sitten väärää hetkeä hänen puolesta. Kato nyt, ei se ollut sama pallo. Mutta tässäkin nähdään, että jos nyt siinä olisi suora heitto osunut, mutta jos suora heitto olisi osunut tuon hilaan, niin se olisi riittänyt jälleen. Olisi selvästi palo sitten ollut. No nyt tulee syöttämään vehviläiset Tatu. Yleensä jos ajatellaan taas niitä tilanteita, jos verrataan sitten ulkokriket, Tatu on sitten lyöjä ulkokriket, että hän ei syöttää lainkaan silloin sitten ulkopelissä. Eli nyt on hänelle tietenkin jännityksen paikkaa näin, että kuinka tiukkaa sitten hän pystyy sitten siinä pitämään. Sitten hyvä syöttö. Oli kelpo syöttö ja hyvä. No kyllä siitä onnistuu kuitenkin HCC tehtailemaan vähän lisäjuoksuja, mutta yhden ainoastaan. Joo. Ei saa onnistuu siihen nurkkaan mennä. Näin jatkuu Vehviläisen syöttövuoroja. Vaikeuksia on. No. Nyt lähtee aika mukavia syöttejä Vehviläisen. Kyllä. Kaata nyt, jos pystyy sitten saamaan sitten vähän tiukemmaksi sitten peli, että saadaan sitten vähän nollapisteitä, sanotaan 0 pisteet siitä, kun syöttöt sitten menee. No nyt oli vähän. Nyt tuli vähän sellainen syöttö, johon selostajalegenda Jeffrey Boycott olisi varmasti sanonut, että mummonikin olisi osunut tuohon syöttöön raparperin varrella. Just näin. Jos kato, syöttö oli aika huono. Torjuntaa kuitenkin, ei mennyt verkoon ja kaverit saivat pallo kiinni. Hienosti. Just näin. Kyllä, sieltä loistava tulee. Tilanne. Sieltä onnistutaan polttamaan tuonne kotipesään. Ja just näin. Vauhtia taas. -5 juoksua. Juuri näin. Aika huono syöttää ulkopelin. Kaverit sitten kuitenkin pelasti tilanteet, torjui hyvin palloa ja sitten saivat sitten palautettu tonne Sieparille pesässä ja hilat alas. Näin jatkuu Vehviläisen syöttövuoro, mutta nyt on käydä vähän pieni lapsus. Uusiksi. Ja näin otetaan tilanne uusiksi. SKK, Stadin krikettikerho siis punaisissa ja HCC Helsinki Cricket Club vihreissä paidoissaan. Laiton oli huuto. Ja sieltä tulee 2 lisäjuoksua. Joo. Ei niihin on varaa sitten oikeastaan tässä vaiheessa. Pitäisi saada sitten sektori. Ja nyt tulee taas melkoinen makupala, josta tällätään sitten huolella, mutta kyllä! Stuart Stu Hook nappaa pallon hyppysiinsä. Nyt tulee komea koppi ja siitä nähdään -5 lisäjuoksua. Takaseinään just siihen, että yrittää takaseinään. Maksimi Pojo. Stu ottaa kopin ja eleettömästi, suorastaan eleettömästi. Hyvä kuva sieltä. Yes. Siihen se jäi. Pysyyhän siellä käsissä. Ja nyt on paikka polttaa jälleen ja todella täpärä ja kyllä tulee palo. Näin saa ottelu uutta käännettä. Draaman kaari, se jatkaa kasvuaan. Olipa loistava hidastus, jossa nähdään
Erinomainen reagointi hyvä. Jonathan Scamancilta. Juuri näin, ja Jonathan äsken sitten, niin kun meni sitten se kiinniottoon sitten niin aivan just täydellisesti, että edellinen sen versio sitten siinä, mitä nähtiin, että kaveri ehti peseen, vähän pompas kädestä sitten sen siepparin kädestä, ja nyt sitten ei ollut enää sitten siitä virhettä. Ja nyt näyttää taas tilanne aika paljon Juuri erilaiselta. Näin. Juuri näin, niin kuin aikaisemmin sanoin, että paloja nyt sitten niin kuin Stadin joukkue tarvii, että saadaan niitä -5. Pari kertaa kun niitä tulee, että 10 pojo lähtee tuloksesta pois, että tulee vähän painetta taas lisää, että nyt vaan lisää vastaavaa, että ei tulisi Helsingille niin helppoa voittoa tässä, että ei voi enää. Sitten mennään siitä, että sitten pakko ottaa ne riskiä siinä ja yrittää taas sitten niitä kovempia lyöntiä. Nyt on Scaman syöttövuorossa, sinne pelataan. Pallo laitaan aika varmat 3 lisäjuoksua. Se oli aika varmaa lyönti. Jonathan vähän sama kuin Tatu, että hän on erikoistunut siihen niin kuin lyömiseen ja siepparin työskentelyyn, että syöttö ei ole niin kuin hänen. Ei onnistu. Saa aivan siinä Anthony Fitzpatrick jatkettua palloa tuonne hilaan. Jos siinä olisi onnistunut pudottamaan ne palikat, jotka siellä hilan päällä on, niin siitä olisi palo jälleen tullut ja se olisi tarkoittanut -5 HCC:n tulokseen. Scamancin syöttö jatkuu. Nyt yrittää tuollaista pientä ohjuria ja nyt tulee paha kommunikaatiovirhe, mutta Ted Fitzpatrick sutii siitä aivan läheltä. Helsingin löi ja siinä dyykkas hyvin sit pesään ja viuhu ohi, että ei osunut sitten palikoihin. Hyvä tilanne. Siinä epäonnistuu vähän tuo ohjaus ja Vehviläinen reagoi kyllä mainiosti, mutta ei osu. Oli kyllä jälleen täpärä tilanne. Ted yritti selvästi sit siinä hänen uusi-seelantilaiset taustaa tässä lajissa. Sitten ihan nuoresta asti sitten vaan ohjaa palloa sit siinä, että olisi osunut palikoihin, mutta meni just ohi. Syöttövuoroja, niitä on vielä jäljellä ja tilanne on sellainen, että oi, siitä tulee koppi! Anthony Fitzpatrick syöksyy pallon kiinni ja jälleen tulee sitten tulokseen -5. Ja nyt on tilanne se, että 46 pistettä tai juoksua tässä HCC tarvitsee, mikäli se mielii voittoon. Ja kun tässä nyt overs, joka lukee tuo oli 6,5, niin tällä hetkellä yli puolissa välissä ollaan niin. ja nyt on tilanne taas muuttunut ihan täysin näin, että nyt Helsingillä on niin alle puolet siitä tarvittavaa pisteitä ja syöttövuoro on otettu enemmän kuin puolet vastaan, joten vähän tiukempi. Joo. Näin voi tässä sitten niin kuin ihan hetkessä muuttua, kun näitä paloja otetaan. Että. Nyt tulee varmaa pelaamista, mutta pientä kommunikaatiovirhettä on ja se kostautuu todella raalla tavalla. Ja jälleen tulee tulokseen sitten -5. Siinä ei molemmat juoksijat lähde ja sen jälkeen onkin helppo työ olisi ollut selvä paikka, jos olisi taas kaveri lähtenyt toisesta pesästä juoksemaan ja nyt nähtiin sit siitä, mitä taas lajis, mitä paineet sitten tekevät päässä, sitten voi sekaisin mennä. Niin ja hirveän usein ei kuitenkaan TV-kamerat ole näitä pelejä ollut kuvaamassa, niin se voi tuoda semmoista pientä lisäpainetta. Ja toki tässä ajassa ensimmäistä kertaa viralliset sisäkriteekin SM-mitallit. Juuri näin, jos ajatellaan siitä, että krikettiin niin hurjan menestystä sitten tässä SM-viikolla, että näin tähdätään siihen, että ensi vuonna sitten niin uusiksi päästään kuvaamaan taas kerran krikettiä. Näin Vehviläisen syöttö. Siitä pääsee kyllä sydämensä kyllyydestä pommittamaan ja pallo pomppii sinne aivan taakse. Ja siitä tulee 1 juoksu plus 3 lisäjuoksua, joten takaa jo alkaa. 39. Taas kerran siinä sitten kiinni ottoo sit siinä ulkokentällä, että Tedillä oli sitten tiukka paikka tossa. Ei saanut pallo kiinni. Hyvä syöttö. Ja siitä tulee hyvä ohjaus. Se oli tuollainen varma tapa saada näitä juoksuja. Ja jos miettii esimerkiksi ihan MM-tasolla, MM-finaalissa, niin tämän tyyppisillä suorituksilla niitä pisteitä saatiin saalistettua aika paljon. Juuri näin. Riippuen taas tilanteesta. Että jos me ollaan jahtamassa sitten 120-130 sitten niin joutuu ottamaan niitä riskiä enemmän ja kokeilla taas vähän vaikeampia lyöntiä. Oi. Siinä menee aivan tuo hilan vierestä, mutta ei putoa nuo puupalikat päältä ja näin siitä ei tule -5. Se on hyvä saada katsojille sitten ruuta, jos suoraan syötöstä tulee pallo. Se on yksi kriketin tällaisia herkullisimpia hetkiä. Kyllä, juuri näin, syötteen näkövinkkelissä ainakin. Lyöjä ei välttämättä tykkää kauheasti. Aivan. Hieno lyönti tulee, siitä pyrkii hyvin polttamaan, mutta juoksija ehtii. Ehtii kuin ehtiikin. Näki taas, että
Tedin nuoruus on sitten niin viety aika paljon tässä. No siinä ei edes pyritä ottamaan palloa haltuun, niin. Vaan jatketaan Kämmenellä vaan jatkaa eteenpäin. sitten matkaa, että saadaan takaisin kaverille siinä sitten pesää ja palikat alas, mutta ei ehtinyt. Näin Vehviläisen syöttö ja nyt tulee kyllä sellainen moukkari, että häkki vai heiluu. Siinä pommitti kyllä Zahor Khan sydämensä kyllyydestä. Tuntui melkein tänne asti. Melkein. Eli viimeinen syöttö tälle lyöntiparille. Ja sen jälkeen on vielä 4 hyvä syöttövuoroa jäljellä. Nyt tulee hyvä ohjaus ja näin siitä tulee 3 juoksua. Hyvä syöttö oli sit siinä taas niinku maille reunaa sit se osui. Eli näin se tarkoittaa näin, että lyöjälle ei ole ihan kontrollissa, niin kuin näkyy sit hienosti kuvasta, että syöttäjät tavoittaa sit siitä, että ne lyöjä sitten ei pysty kontrolloimaan lyöntiä ja näin ollen pallo lähtee ilmaan ja koppiin sit siinä mahdollisuus tulee, että palo taas -5. Mutta nyt tulee sitten HCC:ltä 2 viimeistä lyöjää ja siellä on muun muassa Zaidullah Niki Kamal. Mies, joka on Suomen maajoukkueen kapteeni numerolla 1. Kapteeni numero 1. Aika kovaa jälkeä teki muun muassa välierässä. Ja lyöntiparina sitten Aniket Puste, eli Ani sitten, joka on myöskin itse sitten maajoukkue pelasi. Ihan hyvä lyöntipari sitten tässä niin kuin viimeisenä jahtaamassa nyt, mitä tuo tekee 33 pistettä, 33 juoksua sitten tässä viimeisellä. Ja 4 syöttövuoroa vielä jäljellä ja jokaisessa syöttövuorossa siis 6 syöttöä, joten 24 syöttöä vielä jäljellä. Sen jälkeen tiedämme mahdollisesti kuka on Suomen mestari. Näkyy nyt ihan hyvin sitten tuossa kierrettä. Ei osunut sitten. Joo. Kierrettä kuitenkin palloon, että katsojat näkivät hyvin, että lyöjä meni vastaan, mutta kierteitä sitten tuli ja pallo meni ohi sitten mailla. Hyvä syöttö taas ihan varpaille. Ja näin tulee 3 juoksua vai 2 juoksua, kun se on lopulta kyllä 2 juoksua näin, koska se tuonne taakse takaverkkoon. Takaseinään meni 1, siihen sitten tuli takaseinän vyöhykkeestä. Oi, hyvä syöttö. No nyt taitaa olla sellainen makupala. Nyt olisi kyllä hienoa nähdä hidastus ja sehän tulee. Ja lyöjä ehtii takaisin. Joo, ei ollut lyöjä irti pesältä, joten ei tullut paloa. Tässä jos olisi suoraan osunut, niin sitten olisi. Juuri näin, suoraan osunut. Tai sitten jos ei lyöjä olisi ehtinyt saada taas kenkää siinä sitten jalkaviivan takana. Että, ja se riittää näin taas. On pientä kommunikaatio-ongelmaa, mutta Vin ehtii sinne. Niki Kamal takaisin pesään, joten ei pysty SKK polttamaan. Äskeisestä tilanteesta, no niin. Sama juttu. Ja nyt on muuten se 3. pallo, eli nyt on pakko tuloksen ja tilanteen muuttua. Muuten tulee -5 pistettä. Ei tapahdu näin, vaan sieltä tulee poltto. Se on toki samanarvoinen, eli -5, joten nyt alkaa näyttää vähän hikiseltä HCC:n kannalta. Pesästä lähdetään, kun pakko oli. Pakko oli lähteä. 3. pallo ilman tuloksia ja näin ollen kaverilla oli pakko ottaa riskiä lähteä sitten vastapalloon. Hyvä syöttö. Ei pystynyt siitä lyömään ja näin ollen Sieprille oli hyvin helppo vaan kaataa palikat. Ja jotta näitä lisäjuoksuja, niitä lasketaan, niin pitää siis juosta. On pakko juosta. Ei voi vain odottaa, kuten ulkokriketissä, jäädä pesälle ja laittaa pallo katsomaan. Juuri näin. Pallo katsomaan tai sitten vaikka puolustuslyönnillä näin, että pallo ei viuhu mihinkään. Tässä muodossa sisäpelissä, kun on kyseessä näin, että 3. yritys on pakko sitten lähteä. Se jatkuu ja nyt osuu sinne takaseinään, joten siitä tulee 1 juoksu plus 1 lisäjuoksu. Ja näin nyt HCC:lle 52 pistettä, mutta nyt pitäisi saada tallaa pohjaa, jos mielii tuohon tavoitteeseen 86. Näin, syöttövuoro päättyi siihen, eli 3 syöttövuoroa enää. Eli 18 syöttöä jälleen. 18 syöttöä sitten mahdoton vielä. tehtävä se ei ole, mutta vaikea. Mutta vaikea, joo, kyllä. Ei tässä nyt mitään helppo jahti tulee. Että ihan hyvä. Saadaan sitten niin ihan tiukka tilanne sitten aikaa tässä finaalissa. Jotta saataisiin paras jännitys, niin nyt muutama sellainen loistava suoritus. Niin juuri näin. Tää tuli ratkaisemaan just kenelle pysyy sitten pää kylmänä. Onko se sitten niin tässä tapauksessa Stadin syöttäjät ja ulkopelaajat vai sitten niin Helsingin lyöjät? Se oli laiton tuo syöttö ja siitä tulee 2 pistettä tai 2 lisäjuoksua. Stuart Hook jatkaa syöttövuoroa ja nyt pääsee kyllä tinttaamaan siitä aika mukavasti Niki Kamal, mutta ihan kunnollista osumaa ei saa. Joo, ei.
Ja hyvä torjunta siinä ulkokentällä. Näin lähtee Hookin kolmas syöttö ja nyt pelataan varmasti ja siitä saadaan 1 juoksu plus 2 lisäjuoksua, eli +3 tulee tuohon tulokseen. Ja nyt on se Hyvin 29 pistettä. Taas. Juuri näin, hyvin sai ohjattua sitten tuohon sivuverkkoon. 29 juoksua takamatkalla. Ja nyt pelataan näitä varmoja pisteitä. Ja tällä tavalla tässä on kyllä HCC:lla vielä mahdollisuudet Suomen mestariksi. Sä tuon sivuverkko ja juoksu, siinä tulee se 3 pojoa, eli jos tekee 6 kertaa sit siinä syöttövuoron aikana 18 pistettä, että se on sitten taas heille ihan kelpo määrä, laiton leveä siinä. 2 lisää tullut jo tosta. pari laitonta Hookilta. Joo. 61 pistettä tällä hetkellä, sekin Taas on kerran. laiton. Takaväärää niin sanotusti. Ja näin 23 pistettä erottaa HCC:n Suomen mestaruudesta. Ja vielä tässä on 2 syöttövuoroa jäljellä, eli yhteensä 12 syöttöä. Juuri näin, 12 syöttöä vielä. Meni Helsingin. oikein taas. Se on ihan hyvin tiukaksi tää voi mennä. Kriketti opettaa myös tällaista laskentoa, jos ei nyt suoraan sitä matematiikkaa. Koulukriketissä juuri sit se on yksi, mitä sitten tuodaan kouluihin, että pelataan krikettiä samalla voidaan sitten oppia vaikka englantia ja sitten myöskin matikkaa sitten viedä eteenpäin. Tää on niin monipuolinen laji tässä kyseessä. Ja on tämä itsellekin kriketti ei ehkä niin maailman tutuin laji, niin Vielä. tämä viikonloppu on kyllä niin vienyt mennessä. Sydän on jäänyt kyllä tuonne häkkiin itselläkin. Muutaman kerran pääsit kokeilemaankin. Ja hauskaa hommaa. Suosittelen todellakin lämpimästi suosittelen kaikille, jotka haluavat kriketin aloittaa, niin ehdottomasti se kannattaa. Nyt tulee sen verran helppo syöttö Johnny Fitzpatrickilta. Aivan liian lyhyt. Helppo pomppuu ja helppo Anille sitten ohjaa tuohon sivuseinään ja löi ja pari nikiä sitten ehtii pesään ihan. Ai, nyt ei ehkä päässyt tarpeeksi nopeasti Aniket Pustani kotipesään asti ja näin onnistuu SKK polttamaan. Tässä vielä hyvä hidastus ja mailla Tanasarilta tullaan, mutta ei auta. Vaikka Helsingin kaverit maajoukkueeseen pelaa ja kuntotreeni siinä sitten on käynyt sitten kovaa. Ei ehtinyt. 11 metriä on pitkä matka siinä tapauksessa, kun pallo saadaan nopeasti palautettu Sieperille. Ehtii nurkkaan taas, että vaikeampi palauttaa Sieperille tässä tapauksessa. Mutta siitä tulee se kaksi lisäjuoksua, joka tässä vaiheessa on vähän turha painia. No. Nyt pitää tulla muutama iso suoritus. Jopa ihan 6 pisteen suorituksiakin tässä alkaa kaipaamaan HCC. Ja nyt tulee hyvä sieltä tulee +4. Joo. Just meni C-vyöhänkin puolelle, eli 4 pojoa sit siitä tuli kaiken kaikkiaan. Hyvä ohjaus. Ja näitä nyt tarvitsee Helsinki Cricket Club, joka tässä sisävuoroa pelaa. SKK siis pelannut oman sisävuoronsa ja nyt tulee kyllä sellainen armoton kiskaisu, että ei ole mitään palaa kenelläkään. Lämäriksi voisi jo No onko cricketissä lämäri? No nyt. Slapshot tai jotain. Katsojat saa sitten päättää, että minun mielestä tämä oli kyllä aikamoinen lämäri. No se oli jo ilman häkkiä, se olisi lähtenyt ihan kiertoradalle ja sama hakee nyt myös sitten. Ai. Taas tulee kommunikaatiovirhe ja siitä kyllä armottomasti SKK rokottaa. Kattoverkon kautta meni, niin kuin näkyykin, ja tuli takaisin sieltä kehikosta ja Stadin onneksi sitten Sieperille helppo nappaa pallo kiinni ja polttaa sitten ennen kuin Näni ehti pesään. -5, tästä oli vielä tiukka. Nyt on viimeinen syöttövuoro käsillä, eli 6 syöttää jäljellä ja sen jälkeen Suomen mestari on selvillä. Ehkä, ellei päädytä tasatulokseen. Juuri näin, ja tässä voisi vielä mainita niin, kun viimeinen syöttövuoro kyseessä, sit laittomat syötöt sit syötetään uudelleen. Eli tässä tuli se 2 pojoa sit siitä laittomasta syötöstä, mutta Helsingin onneksi syöttö tuli uusiksi ja saa uudelleen kerran sitten niin yritä saada pisteitä. Niin, tämä mahdollistaa sen, että syöttövuorossa oleva joukkue ei voi vain syöttää 6 laitonta ja juhlia sen jälkeen mestaruutta, vaan yleisöä vähän syttyy sitten siihen, tähän nyt tulee jännitysmomenttia nyt. Tässä sitten se huipentuma on käsillä. Viimeinen syöttövuoro ja sitten syöttämässä Carl Fitzpatrick. Kova syöttö tulee, mutta nyt tulee kyllä vastapalloon sellainen tinttaus, että sieltä tulee +4. Ai. 14
juoksua tarvitaan siihen, että ollaan tasatilanteessa, ja 15 juoksua tarkoittaa sitä, että HCC voittaa. Vehviläinen saa näppinsä väliin, mutta pallo pomppaa siitä huolimatta niin, että siitä tulee myös +4. Loppukirja on alkanut. Ai mitä herkkua tällä hetkellä tarjoillaan. Taas katsotaan, kenen kantti kestää, että Ted sit syöttämässä. Näin Ted Fitzpatrick. Ohi meni. Siinä yrittää kyllä niin kovaa kuin vaan käsistä lähtee Zaidullah Kamal lyödä. Ainoastaan 1 juoksu, koska pallo ei osu tuonne sektoreihin. Ja 10 juoksua vielä. 3 syöttöä. Nyt ottaa Vehviläinen loistavasti pallon, mutta ei onnistu polttamaan. Nyt olisi mahdollisuus ottaa vielä toinenkin juoksu, mutta ei uskalla. Tuossa näkee hyvin mielestäni sitten tuossa Tedin treenit maajoukkueen syöttäjänä, sitten kuortaneella käyneenä Petri Piirosen sitten ohjeistuksessa sitten keihään heittämisen ja syöttäminen on just näkyy hyvin. Ja näin se vain näyttää kääntyvän niin, että nyt ei tule tarpeeksi pisteitä ja syötöt loppuvat kesken. Niin, näin on. Tässä vielä voi kääntyä, että jos laiton tulee tästä, että 81 päästään 2 pisteelle ja sitten heillä on vielä sen jälkeen laittoman syöttö uusiksi, eli pääsee lähemmäksi. Nyt on hyvin tiukkaa tilanne. Ja sitten voi vielä jopa tämän turnauksen aikana sitten ensimmäinen tasuri vielä nähdä, että kaikki on sitten mahdollista. Sehän tästä vielä puuttuisi. Että rankkariskaupa ei ole vielä vedetty tässä turnauksessa, mutta ehtii vielä. Se on hyvä, kun voidaan sanoa aina, että kun SM-viikolla ollaan täällä ja kuvaamassa ensimmäistä kertaa krikettiä Suomessa. Tämä on aina ensimmäistä kertaa ollut tilanne kuin tilanne. Aivan loistavaa. Ottelu huipentuu tähän syöttöön mahdollisesti. Kumpi juhlii? SKK punaisissa paidoissaan vai vihreissä paidoissaan? Joo, hyvin tärkeä. Tässä valmistaudutaan kyllä nyt tähän viimeiseen juuri näin. Ohjeet tulee joukkuekaverilta näin, että Ted yrittää vaan saada sektoriin, että ei mene laiton leveäksi. Eikä tule laitonta ja sillä tavalla selviytyy tästä SKK, että siitä tulee vain 1 lisäjuoksu ja se tarkoittaa sitä, että Stadin krikettikerho juhlii ensimmäisenä sisäkriketin Suomen mestaruutta. Huippu. Lähelle pääsi, jossain vaiheessa näytti jo hyvältä HCC kannalta, mutta sitten yhtäkkiä ulkopeli syttyi kunnolla liekkeihin SKK:lta. Se on just näin. Ja mielestäni sitten, jos saadaan sitten hidastus tuossa viimeisestä syöttöstä, se olisi niin lähellä sitten ollut leveä laiton, että kaveri päätti kuitenkin lähteä lyömään. Ja siinä sitten just mun silmällä näytti sitten, että katsotaan nyt vielä uudelleen kerran, oliko se mennyt. Se oli kuule. Mä vähän veikkaan, kun tätä tuomarilinja on nähty sitten tämän turnauksen aika hyvin tiukkaa näitä leveä laittomien kanssa, että olisi hyvinkin voinut mennä, mutta näin tää on. Jännittävä tilanne, Ani lähti hakemaan sit iso lyönti. Pikkusen oli leveä sit syöttöä näin. Katsotaan nyt täältä kulmalta katsottuna. Ja sen voi muuten sanoa, kun tässä tätä syöttämistä pyöritellään, niin se on vaikeaa. Siis, varsinkin kun se tuolla suoralla kädellä pitää tehdä. Suoralla kädellä on tultava ja näin ollen sitten on hyvin vähän keihäsmaailmasta ehkä suomalaisille tuntuu sit siitä, että näin, että tuki jalkaa maahan silloin just kun pesällä tullaan ja samalla sitten pallo viuhuu sit siinä kädestä sitten samalla hetkellä, että vähän kuin keihäs lähdetään taivaaseen, mutta krikettipallo pistetään sitten Normen kautta, tässä tapauksessa Keinon Normen kautta, mutta Normen kautta kuitenkin pompusta. Mutta kun Suomi on keihäänheittäjä luvattu maa, niin joskus muutamien vuosien päästä, niin miksi ei kriketin luvattu maa, kun muutama keihäänheittäjä päättää tulla kriketin pariin? Ehdottomasti. Meillä on ollut pitkään sitten ideana sit siitä. Pitkällä sitten näin, että tämä cross-training mahdollisuuksia Suomessa, miksi ei sitten mahdollisuuksia sitten nyt annetaan sitten näille ihmisille, joka on sitten harrastanut jotain muutakin, että krikettiä voidaan sitten vippaa keihästä ja ehkä meille sitten vielä nyt toisinpäin, että jos meille sitten näitä keihäheittiä, joka haluaa kovaa krikettisyöttäjäksi ei mukaan sitten toimintaan ja nauttimaan sitten tää aivan mahtavaa sitten lajista. Tässä vielä Suomen mestarit kahdeksikko, joista 6 siis pelasi tässä finaaliottelussa. Tässä vähän parhaita paloja. SKK eli Stadin krikettikerho on Suomen mestari. Tässä on vastakkain, taisivat olla 2 Suomen vanhinta seuraa myös, mutta näin on. Helsingin joukkue perustettiin 73, eli Suomessa ensimmäinen virallinen krikettikerho. Stadi sitten vastaa taas vähän vanhimmasta päästä 94 muistaakseni sitten
taisin olla itse mukana silloin perustelemassa kerhoa, että Näin. ei enää sitten meikäläisen kerho, mutta kuitenkin. Mutta hei, nyt tässä vaiheessa meidän selostamon puolesta paljon kiitoksia, Andrew. Armitage, oli upea saada tehdä sinun kanssa vähän krikettä. Ai että. Kiitos itsellesi, Masa. Loistava oli. No niin, täällä häkin sisällä Stadin krikettikerhon porukkaan. Totta kai iloiset tunnelmat. Ensimmäinen mestaruus historiassa sisäkriketissä tuli heille 5 pisteen erolla. Ja tässä on haastattelupaikassa Jonathan Skemas. Mitä sanot finaalista? Meni aika tiukille. Joo, ihan huikea meininki. Ei olisi voinut oikeastaan parempaa peliä niin pyytää ensimmäiseksi finaaliksi. Ihan huikea fiilis. Vieläkin vähän niin tärisyttää ja vielä kokee sitä, että mitä oikein tapahtuu. Mut ihan huikea voittaa näin tiukka peli. Ja sitten vielä kaiken päälle TV-finaali. Varmasti, no sanotaan nyt näin, että kun kaikki on uutta, niin millainen kokemus oli? Siis todella hauska ollut. Ihan niin kuin ensimmäisestä pelistä alkaen, että vaan nautittu tästä näin. Ja että en ole itse tätä versiota aikaisemmin pelannut ja vaan ottanut kaiken vaan sisään ja pitänyt hauskaa samalla. Ei oikein. No mitä sanot vastustajista? Kuitenkin heititte kehiin 85 pistettä ja panivat kyllä aika tiukille, niin millainen porukka toi Helsinki CC on? Siis erittäin. On varmaan itse asiassa voittanut näitä SM-mestaruuksia eniten. Tosi tiukka joukkue on, että paljon maajoukkojen edustusta joukkueessa on, että vissiin ihan kaikki 6 oli. Ja siis me 85 oli semmoinen, että onko tarpeeksi. Että me laitettiin, että 80 on semmoinen tulos, mitä me minimi meille pystytään puolustamaan. Ja no onneksi saatiin se femma enemmän, että se riitti tällä kertaa. No kuitenkin nyt ensimmäinen SM-viikkotapahtuma, laji ensimmäistä kertaa mukana, niin mitä luulet, millainen merkitys tällä on koko lajille? Siis ihan huikeat näkyvyyttä tästä näin, että toivottavasti saadaan lisää suomalaisia peliä lisää. Ja että mahtavaa vaan näkyvyyttä ja tämmöistä suomenkielinen sanonti siis exposure. Ja ihan hienoa vaan nähdä jätkiä, ketkä ei ikinä nähnyt lajia ja tulee vaan katsoa ja ihan fiiliksi sen mukana. Mikä voisi kriketissä olla se lajin salaisuus, jotta se todella kilahtaisi suomalaisille miehiä päähän ja tulisi niitä uusia pelaajia? Mitä sä oot mieltä? No siis suomalaisuudessa on lätkä kuitenkin hirveän juurtunut, että se tempo siitä pelistä. Mä luulen, että tää on just se tempo, mitä kaivataan. Saadaan heitä ne stereotypia tulos ja päästään siihen, että mulla on siis skinssei päällä, mä oon ihan hiest märkä, juossut koko tunnin verran tässä näin. Mä oon valmis mennä nukkumaan tässä näin, et näin. Hyvä, kiitos oikein paljon tästä haastattelusta ja onneksi olkoon vielä mestaruudesta. Tämä on hyvä päättää näin tai tällaisiin tunnelmiin täällä kriketti häkissä. Ja nyt ei muuta kuin siirretään takaisin vielä Sinikalle ja Kristiinalle. Oikein hyvää, mukavaa lauantai-iltaa. Moikka moi!